No niin, hei hei ja tervetuloa taas Leena-mamman ohjelmaan. Nyt on 8. ohjelma menossa. Me päätettiin viime kerralla siihen, kun olin lähtenyt maillisesta työstä ja olin sitten ensimmäistä päivää siellä Mynämäen teltalla lasten kokouksessa ja illan kokouksessa. Ja nyt jatkan siitä. Olin nimittäin, sovittiin sitten sen illan jälkeen, että minä olen koko kesän teltan mukana ja se oli hyvä, että tuli tämmöinen ratkaisu, että mulla oli jatko tiedossa. Mutta sitten jonkun ajan kuluttua aloin kokea, että ei riitä ainoastaan se, että olen vaan kesällä, vaan Jumalalla on joku tehtävä seurakunnan keskellä mulle vielä jatkossakin. Mutta miten voin se nyt kertoa ja ehdottaa semmoista? Kunnes sitten jossain vaiheessa rohkaisin mielin ja menin kertomaan pastorille, että kuule, että Jumala on puhunut mulle, näin mä oon ainakin ymmärtänyt, että mun pitäisi jatkaa tässä seurakunnassa myöskin tämän kesän jälkeen, että mulla on jotakin muutakin tehtävää täällä, että saanko tulla teille työhön. No se oli aika outo kysymys, suora kysymys. Pastori meni vähäksi aikaa hiljaa ja sitten hän sanoi, että no juu, että totta kai sä saat tulla työhön. Mutta meidän tilanne seurakunnassa on se, että me maksetaan 3 päätoimiselle työntekijälle palkkaa, että meillä ei ole minkäänlaista mahdollisuutta enää maksaa sinulle yhtään mitään. Mutta tulla saat. Niin mä sanoin siihen hänelle, että kuule, en mä tulekaan rahan tähden, vaan mä tulen sen tähden, kun Jumala on sanonut, että mun pitää tulla. No niin me sovittiin sitten sillä tavalla ihan epävirallisesti, että okei, että katsotaan nyt sitten mitä on edessäpäin ja edetään vähän kerrassaan ja niin edelleen. Ja niin se sitten aika riensi ja olin siellä teltassa ja sitten kun kesä rupesi päättymään, niin oli vielä semmoinen suuri telttasarja seurakunnalla siellä Kupittaan teltalla. Siinä oli ei ainoastaan tämän seurakunnan teltta, vaan siinä oli myöskin toisten telttoja yhdistetty, että se oli semmoinen suuri tapahtuma ja sinne oli joku maineikas puhujakin pyydetty ja niin edelleen. Ja sitten sovittiin, että mäkin olen siinä mukana, mutta ei mitään muuta. Kun siitä oli ilmoitukset tuli niistä sitä telttakokouksista, niin löysin sieltä nimeni puhujien joukosta. Mä olin vähän yllättynyt, mutta mä ajattelin, että kun mä kerran olen siellä puhumassa, niin mä aloin kysyä Jumalalta sitten, että hän antaisi mulle sanoman sitä puhetta varten. Ja rukoilin sitä, kyselin ja etsin sitä ja sain sen sanoman. No sitten, kun lähestyi se ilta, jolloin oli minun nimeni, niin kun aloitin, tai kun se kokous alkoi, niin kokouksen vetäjä ilmoitti alkulaulun ja sanoi, että tämän laulun jälkeen Leena Virtanen tulee sitten lyhyesti aloittamaan tämän tilaisuuden ja johtaa meidät rukoukseen. No minä istun siellä valmistautuneena sen puheeni kanssa. Yhtäkkiä sanotaan, se onkin lyhyt alkusana, mitä teen. Ja mulla ei ollut muuta ratkaisua, kun mä päätin, että Herra, mä oon sulta tämän sanoman saanut, niin sen mä puhun. Ja niin mä menin puhujan paikalle. Ja mä puhuin koko sen puheen, minkä mä olin Jumalalta saanut. No niin, mitä siitä seurasi? Kun siellä kokouksessa, siellä oli paljon väkeä. Siihen aikaan teltat oli täynnä ja nytkin se iso teltta, se oli mielestäni lähes täynnä. Ja siellä oli muun muassa yksi sellainen uskovainen sisar, joka ei kuulunut seurakuntaan. Mutta hän oli tullut kokoukseen
Ja hänellä oli semmoinen oma yrityksensä ja hänellä oli muutamia työntekijöitä siellä hänen alaisinansa. Ja hän istui semmoisen seurakuntaan kuuluvan sisaren rinnalla, jonka hän tunsi entuudestaan. Ja kuulkaa, kun mä olin puhunut ja lopettanut puheen, niin tämä vieras ihminen oli kysynyt siltä seurakuntalaiselta, että kuule, kuka tuo tyttö on? No hän oli sitten kertonut jotakin minusta ja kertonut, että mä olen lähtenyt maallisesta työstäni ja olen tullut seurakunnan keskelle työhön, mutta sanonut, että mutta seurakunnalla ei ole varaa maksaa palkkaa, mutta Leena on silti tullut. Tämä oli ollut hetken siinä hiljaa ja sitten sanonut tälle seurakuntalaiselle, että kuule, minä alan maksaa hänelle minimipalkan. No, tämä seurakuntalainen johti hänet sitten pastorin puheille ja mitä sitten olivatkaan puhuneet. Hän oli tietysti kertonut tämän asian ja niin pastori lähti kehittelemään sitä asiaa. Mä en ollut tietoinen siitä. Ja lähti kehittelemään tätä asiaa ja vei sen vanhemmistoon. Ja siellä hän oli sitten aikansa keskustellut ja tullut siihen tulokseen, että jos kerran palkka järjestyy näin, niin me otetaan Leena oikein viralliseksi työntekijäksi, että siihen asti kun se palkka tulee ja sitten jos se lakkaa jossakin vaiheessa tulemasta, niin on seurakunnan rahatilanne sitten mikä tahansa, niin me siirrämme hänet palkkalistoille. Ja tämmöinen päätös oli tehty, mutta mulle ei sitä silloin kerrottu ja oli hyvä, ettei kerrottu. Ja niin se kesä sitten rupesi kallistumaan syksyyn ja meillä oli semmoinen kesäkoti seurakunnalla ja siellä oli tarkoitus pitää vielä sellainen syksyinen viikonloppuleiri lapsille. Ja niin sitten, koska tiesin, että kesä on todella loppumassa, teltat on loppumassa ja pitäisi jatkaa, mutta en tiedä mikä tulee olemaan mun tehtäväni, niin sain sydämelleni, että menen pari päivää ennen kuin ne leiriläiset tulee ja se leiri alkaa, niin menen sinne kesäkodille, otan raamatun, otan muistiinpanovälineet. Olen paastossa ja rukouksessa ja etsin Jumalan kasvoja ja kysyn, mikä tulee olemaan se minun tehtäväni. Ja niin sitten tein. Olin siellä, etsin Herraa, sano mikä on minun tuleva tehtäväni, mikä on sinun suunnitelmasi. Ja niin pikkuhiljaa alkoi kehkeytyä semmoinen ajatus, että kun seurakunta teki maakuntatyötä ympäristössä oleviin paikkakuntiin, niin mun pitääkin mennä niihin paikkakuntiin ja aloittaa niissä lapsityö. Eli ensin aloittaa lasten kerholla ja mitä sitten jatkoa. Ja niin sitten kirjoitin siihen paperiin oikein innolla niitä paikkakunnan nimiä, että sinne menen ja sinne ja sinne. Ja olin ihan tyytyväinen siihen listaan, mutta sitten yhtäkkiä täysin, niin mutta hyvän aika, miten mä sinne pääsen? Eihän mulla ole muuta kuin polkupyörä. Ja eikä niihin ainakaan joka paikkaan edes yleisellä kulkuneuvolla pääse. Miten voi mennä? Ja kysyin, että Herra, että miten se on mahdollista. Ei mä pääse niihin paikkoihin. Niin sain semmoisen ajatuksen, joka ei ollut koskaan tullut mieleeni, että menet autokouluun. Ja mä todella en ollut koskaan semmoista ajatellut. Meillä ei ollut autoa ollut koskaan, eikä autot mua kiinnostanut, enkä ollut mitenkään tutustunut niihin. Mutta sitten menet autokouluun. Ja sitten jatkoksi, kun seurakunnalla on semmoinen kleinbussi, niin tuli ajatus, että kysynpä sitä, että jos saan sen kanssa kulkea näillä paikkakunnilla ja pitää tätä lapsityötä ja näitä kerhoja.
Ja niin sitten jäin odottamaan sen leirin alkamista, että saan kertoa pastorille tämän ja näyttää sen listan ja kysyä hänen mielipidettään ja kertoa sitten tämmöisen ajatuksen autokoulusta ja siitä seurakunnan autosta. No kun sitten leiriläiset tuli ja tuli sopiva tilaisuus, niin kerroin tämän pastorille. Oikein innossani kerroin, että kuule, nyt minä tiedän, että mun pitäisi ruveta käymään näissä paikkakunnissa ja menen autokouluun. Ja kysyin sitä autoa saman tien. Ja hän oli hyvin vaitonainen ja sitä sanoi, että ei kuule, ei sun kannata autokouluun mennä. Ensinnäkin se on hyvin kalliskin se ajokortti. Ei sun kannata mennä sen verran, mitä sä tarvit kyytiä, niin kyllä seurakunnan veljet sinua kuskaa. Ja voi kyllä mä ajatusmaailmassani, mä putosin jostakin kovin syvään. Ja mä olin niin nolo ja niin pettynyt ja niin harmissani, että kun mä kehtasinkin mennä ehdottamaan tämmöistä näin hassua ehdotusta pastorille. Ja mä vaan jäin odottamaan, että voi että kun tämä ilta nyt tulisi ja kaikki menis nukkumaan, niin silloin mulle on asiaa Jumalalle, että kuule Jumala, ei se mun suunnitelmani käy. Että mitä nyt tehdään. No sitten lopulta tuli nukkumaan menoaika. Leiriläiset nukkuja. Mulla oli huonetoverina yksi leirin vetäjistä ja sitten kun hänkin oli nukahtanut, niin minä pujahdin sinne leirin paikan keittiöön. Olin siellä. Kävelin siellä edestakaisin. Välillä kädet ojennettuina. Ja kerroin Jumalalle tätä. Herra, mitä pitää tehdä? Herra, mistä nyt on kysymys? Ja sitten tuli semmoinen, että esitin Jumalalle semmoisen kolmiosaisen kysymyksen, että Jumala, olenko minä nyt erehtynyt? Olenko väärin ymmärtänyt, että sinne autokouluun pitäisi mennä? Vai onko tämä pastori väärässä, kun hän ei hyväksy sitä ajatusta? Vai oletko sinä Jumala väärässä? Etkö sinä olekaan todella tarkoittanut sitä? Ja tätä minä kyselin ja rukoilin ja taistelin ja aika kului ja tuntui, että vastausta ei tule, kunnes sitten yhtäkkiä se tulikin. Ja tiedätkö minkälainen? Se vastaus oli semmoinen, että kuule, et sinä ole väärässä. Sinä olet ymmärtänyt ihan oikein. Eikä Jumalakaan ole väärässä. Hän on todella tarkoittanut sitä, mitä hän sanoi. Vaan se pastori on väärässä. Ja sitten tuli ohje. Mene autokouluun. Eikä ainoastaan autokouluun, vaan osta itsellesi myös auto. No, se tuntuu ihmeeltä. Mutta tiedättekö, kun tämän autoajatuksen sain, niin aloin nähdä aivan kuin sieltä katon rajasta, sieltä alkoi sadella seteleitä. Niitä tuli sieltä alas, seteli toisensa jälkeen. Ja minä ymmärsin, että niin, ne setelit tulevat sitä auton ostoa varten. Ja niin, tämmöisten ajatusten ja asioiden ja vastauksen jälkeen kävin rauhassa nukkumaan ja leiri vietettiin ja viikonloppu päättyi ja leiri päättyi ja oli taas kotona ja kun tuli maanantai-aamu, niin menin ensimmäisenä ilmoittautumaan autokouluun. Ja kun tuli sieltä kotiin, asuin silloin vanhempieni kanssa, niin kerroin vanhemmilleni innossa, että mä kävin ilmoittautumassa autokouluun. No hän ihmetteli, mitä sä sillä teet? Eihän meillä ole, eikä sulla ole autoakaan. Ja sitten he kysyivät, että eikö se ole aika kalliskin, että mitä se oikein maksaa? No sitten mä muistin, että hyvänen aika. En mä edes kysynyt, mitä se maksaa. En mä kysynyt,
Koska jos olisi sanottu, että se maksaa paljon, niin mä olisin tiennyt, että mulla ei ole sitä rahaa. Mutta jos olisi sanottu, että se maksaa vähän, niin ei mulla olisi ollut sitäkään rahaa. Ja niin mä vaan olin ilmoittautunut. Unohdin koko maksun kysymästä ja unohdin muutenkin. Ja niin sitten autokoulu alkoi ja kävin sitä ja sitten tuli lähesty se aika, että insinööriajo on edessäpäin ja sitten sanottiin, että se kortti pitää maksaa sitten välittömästi, kun se kortti on myönnetty, niin välittömästi käteisellä maksaa. Ja sitten mä yhtäkkiä tajusin, hyvänen aika. Eihän mulla ole korttia varten rahaa. Olin saanut kyllä niitä seteleitä aina jostakin silloin tällöin, mutta olin tallettanut ne sitä autoa varten. Mutta ei kortin hinta en ollut missään vaiheessa muistanutkaan. En ollut edes rukoillut. Jumala, pidä sitä kortistakin huolta. Ja niin sitten tuli se päivä, että insiajo oli. Ja mitä tein? Siitä kerron ensi kerralla. Ja jäädään nyt odottamaan, mistä tulee rahat ja tuleeko ne. Ja lopetan tällä kertaa. Hei hei!